shot, kid. I think you got him. Hei hei! Joo. Seuraava tehtävä taas sitten. Mä raiderin. Juu. Valinnanvapautta. Oliko se ryhtelytehtävä? Joo. Mikä tää musiikki on? Come on, nigga, what's that? Mä en elämästä kuulu. Aika veikeä. Get in, fool. Tästäkin saa hiukan rahaa tämmöstä bisnestä, kun harjoittaa. Onpas noin hyvä taktiikka. Hieno maski. Noni. Sopii tohon noin. Tykkisä. Oliks toi joku patriottihemmo toi toinen? Mä sanon. Sotaveteraani. Miten ottaa tätä tavaroita? Älä juokse. No, niin pienet nää tatit, et näitä vaikeita. Tässä on kaksi. No, nyt mennyt alaspäin. Niin, tässä on tää tatit on näin pienet, näitä on vaikea käyttää. Tässä annetaan kaksi mahdollisuutta. Jos tuo tyyppi herää, niin ei se saman tien vielä soita poliiseen. Nyt voi juosta. Silloin ajat sivuus. Aina juosta se lopuksi. Nyt se on nopea. Keep it coming, CJ! Siihen alakerroskin on niin tarvitsee sinne ylös kivetä. Jotenkin laatikoita.
we go. Liikaa ääntä. Onks tuo Raiders iso tuo? Nukkiiks ne automaattisesti? Ei. Painas kolme vai? Nyt tässä ei kannata ottaa mitään riskejä, mutta sitten lähtee mukavasti. Pari juoksu äsken. You a natural housebreaker, homie. Let's go. Let's get up out of here. See, child. How would I? And I ain't talking to you no more, fool. Make sure you can ring it on the Radio Los Santos, where we play the real shit, the local flavor, that West Coast heat, baby. Check it out. Se oli aika nopea ja helppo tehtävä. Niin kuin nämä alkutehtävät on. You see, I told you. Simple. Yeah, that was a real breeze. Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie. Tämäkin on oikeastaan semmoinen opetustehtävä tää. Sä voi tehdä semmosia bisneshommia. Ryöstötehtäviä, tästä just sanotaan. Siitä tarvitaan semmoinen tietty auto, just tommonen. Mut sen saakin tuolta vaikka helposti. Ja nyt taloikin on aika paljon, mihin pystyy murtautumaan. Okay, look, I'm tired. I'll see you later. All right, Holmes. Just think about what I see. No niin, Timmin City. Nähdään ensi jaksossa, Kervi. Now you buy a new